tyttöjen luisteluretki saa kohta alkunsa. Me käytiin nyt terottamassa mun ja Julia luistimet. Nyt me ollaan kävelemässä kohti kauppia, hakemaan Max matkan varrelta ja me lähdetään nelisin kohti jäitä. Noniin, meidän luisteluretki alkoi ja loppui tähän. Me päästiin tähän näin. Tuosta rannasta about 10 metriä, kun tajuttiin, että ensinnäkin tää jää ei oo jäässä. Ja toiseksi täällä on plussaa. Ja tää vuokraamo on kiinni. Yes. Mitkä fiilikset? Noniin. Nyt tulee meidän päivän 3. vlogi. Tilannepäivitys siitä, että kello on lähemmäs 4 ja me ollaan vasta nyt menossa niin kuin varsinaisesti jäille päin. Me käytiin nopea Heseen kautta, pidettiin siellä pieni mitti Maxin kanssa ja nyt me ollaan nyt menossa vihdoin luisteleen. Täällä ollaan vielä edelleen luistimet kädessä.